Okei. Sitten lähdetään tekemään pikkusen niitä yhdistelmiä vielä lisää. Eli meillä on 3 peruspalikkaa. Siellä meillä on oikea käännös, sitten meillä on siksakkiaskel ja sitten meillä on vielä hidastus. Ja nyt sitten ollaan tehty jo se oikea käännös hidastus. Nyt tehdään oikea käännös, sinne se siksakkiaskel seuraavaksi. Homma näyttäisi nyt tältä. Eli oikean käännöksen alku. Suoraan, käännä, sivulle yhteen. Nyt me käännetään vähän yli tätä meidän lopetusta. Käännä, käännä. Ja tämän jälkeen vie taakse, taakse, seuraajasta ohi. Hyvä. Tehdään vielä uudestaan, otetaan pikkusen enemmän vielä tilaa tästä. Eli oikein käännöksen alku. Suoraan, käännä, sivulle yhteen. Käännä, käännä, taakse, sitten ohi. Ja sieltä päästäisiin uudelleen sitten. Hyvä. Katsotaan siihen loppuosaa. Vie-askeleet, seuraaja-askeleet vielä erikseen. Eli ollaan tehty käännöksen alku. Ja nyt tästä, kun vieet lähtee vasemmalla taakse, niin meidän pitää kääntää vähän nyt yli. Me tehdään, että käännä, käännä, ja tämä kakkosaskel kääntyy yli. Jos liikuttaisiin tanssisuuntaan kohti, niin tämä lähtisi keskustaa aavistuksen verran tämä 3. askel tästä. Sitten vasemmalla taakse. Taakse, sivulle, ohi. Eli se siksakkiaskelus sieltä. Eli ajatellaan, että tuolla verholla on tanssisuunta, selkä on tanssisuuntaan päin ja täältä. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja sieltä päästäisiin vasemmalla sitten perusaskelilla tai minne sitten pitääkään lähteä. Tehdään koko yhdistelmä. Oikea käännöksen alku, lopussa siksakki. Lähtee nyt. Suoraan, käännä, sivulle yhteen. Käännä, yli, taakse, sitten ohi. Yes. Hyvä. Ei muuta kuin otetaan seuraajien askeleet seuraavaksi sitten. Sitten seuraajien askeleet. Lähdetään sieltä oikean käännöksen alun jälkeen. Eli täältä oltaisiin tehty oikean käännöksen alku. Taakse, käännä, sivulle yhteen. Ja tästä kohtaa lähti sitten käännä, tuli se siksakkiaskel sieltä. Eli ensimmäisellä askeleella käännä. Sitten käännä hiukan yli, käännä, kasvot jäisi nyt sinne kuvitteellisen keskustan suuntaan. Ja sieltä tulisi askel eteen, sivulle, ohi. Yes. Mennään alusta. Lähdetään tästä liikenteeseen. Eli ollaan tehty nyt se oikean käännöksen alku ja lähdetään oikealla jalalla eteenpäin kääntyen. Käänny, eteen, sivulle ja ohi. Hyvä, mennään vielä kerran. Täältä oikealla jalalla kääntyen eteenpäin. Lähtee nyt ja käännä yli. Eteen, sivulle ja ohi. Hyvä. Okei, sitten tehdään tää vielä musiikkia seuraavaksi. Oikea käännös sinne loppuun. Katsot aaltoja jäljessä sen, sinisilmäs on täynnä Käännä kaipausta. sivulle. Ilma Käännä välillämme yli. täynnä Nopea, lupausta. sivulle ohi. Käy unelma toteen, Loppu. on suudelmassa Yli. näen rannan ja veen, sinisempinä vain. Pois tommu vaan Hyvä, siinä muutaman kertaa voit taas käyttää Spotify-listaa ja oman treeniin. Okei, sitten. Tämä meidän viimeinen yhdistelmä on kaikki ne jutut, mitä me ollaan tähän asti treenattu. Maaginen yhdistelmä, oikea käännös, siksakki ja hidastus sinne päälle vielä. Näyttäisi tältä. Katso ensin. Oikea käännös. Siksakki. Käännä yli. Taakse, sitten ohi, seuraaja eteen ja hidastus. Kikkaillaan vähän noiden jalkojen kanssa tuolla ohi askeella. Vielä uudestaan sinne suuntaan. Oikea käännös. Siksakki. Käännetään vähän yli. Seuraaja eteen, vie ja ohi. Ja sieltä hidastus. Okei, tämä me katsotaan nyt sitten parin kanssa. Et tässä käytetään tuttuja askeleita, mutta pitää vähän katsoa, että mihin ne jalat menee siellä milloinkin. Hyvä. Sitten.
Otetaan vaikka tämmönen harjoitusote. Ja nyt kun me ollaan tehty se oikea käännös, me ollaan tehty siksakki, taakse, taakse, sivulle, ohi. Eli vie et ole astunut seuraajasta oikealla ohi. Nyt tämä tilanne meidän pitää säilyttää ja viejä lähtee vasemmalla väistämään omalle vasemmalle niin, että seuraaja pääsee astumaan vähän tänne viejän selän taakse. Ja se on se hidastusaskeleen alas tuleva askel, me ladataan sitä voimaa sinne. Alas ja sivulle. Ja alasaskeleissa, kun me käännytään vastakkain ja sen jälkeen liuutaan yhdessä, eli viejän pitää odottaa pikkusen siinä seuraajaa. Okei, mennään tämmöiseen väljempään tanssiasentoon sitten seuraavaksi. Eli tehdään vähän lyhyemmillä askelilla ja vähän taas tällä pienemmin, niin helpompi hahmottaa mitä tapahtuu. Eli oikea käännös. Suoraan, käännä, sivulle, yhteen siksakki, käännä, yli, taakse, taakse, sitten ohi. Ja nyt ohiaskel tilanne, mikä meillä on, niin tässä seuraavassa askeleessa säilyy tämä tilanne. Eli seuraaja astuu oikealla jalalla eteenpäin, vie vasemmalla taaksepäin. Se, mikä tässä nyt onkin tilanne päällä, askel alas ja sivulle työntö. Eli saadaan se slaidi sinne aikaiseksi. Hyvä. Mennään rauhallisesti samalla tyylillä, mutta jätetään ne tauot sieltä välistä pois. Oikea käännös. Suoraan, käännä, sivulle yhteen. Käännä, yli, taakse, taakse, sitten ohi, alas ja sivulle. Hyvä. Joo. Sitten mennään lähemmäs, tulla pikkusen alemmas, saadaan vähän isompaa, vahvempaa tangomaista liikettä sinne. Lähtee nyt. Suoraan. Käännä sivulle. Käännä siksakki. Askel, askel, sitten ohi, alas ja sivulle. Hyvä. Me tehdään tää toisesta suunnasta. Mennään vielä yhdessä laskuun mukaan. Oikea käännös lähtee nyt. Suoraan, käännä sivulle yhteen. Siksakki lähtee, askel, askel, sitten ohi, alas ja sivulle. Hyvä. Okei, katsotaan yksi tarkistus, se liittyy siihen ohiaskeleeseen siellä. Eli kun me ollaan siksakki tehty, eli siksakissa 3-4 askelet tuli seuraajalla eteenpäin. Eteen, eteen, sivulle ja sitten astuttiin ohi. Jotta seuraaja pääsee astumaan ja päästään tekemään se käännös, niin se vie meidän liikkeestä lähtee. Eli meidän pitää lähteä kääntymään, jolloin seuraaja mahtuu astumaan tuonne meidän taakse. Eli jos yrität suoraan viedä seuraajat, jotka itse väistä, niin se on joka kerta kolari ja se 10. kerran jälkeen alkaa tuntua ehkä vähän väkisin vääntämiseltä. Niin kun astut ohi, niin viejän pitää antaa se tila, jotta seuraaja mahtuu astumaan. Silloin se toimii. Ja sä voit testata ihan tämän vaikeamman kohan pelkästään tämmöisellä kohdalla. Astu oikealla ohi seuraajasta, seuraaja astuu vasemmalla taakse, niin nyt lähde kiertämään sun oikeaa kylkeä taakse ja samalla sun vasen jalka lähtee väistymään sieltä. Alas ja sivulle. Tosi kivan tuntunen, kun sen saa sulavasti menemään sieltä. Kokeillaan pari kertaa musiikkiin tää. Okei, sitten musiikkiin. Silmäs loistivat kerran. Käännöksen alku. Käännöksen siksakki. Yhden nuoruuden verran. Suoraan. Käännä. Käännöksen siksakki. Kiusoitellen vain leikittiin. Toinen toistamme piiritettiin. Liian kauan tuo tanssi jatkui vain. Onnin luonasi on, olet unelmissain. Käy unelmat toteen. Se oli siinä. Hei, siinä olisi kaikki tangojutut. Käydään nopea kertaus vielä näistä jutuista, mitä me ollaan tehty. Eli peruspalikat, oikea käännös, siksakkiaskel, hidastus sinne loppuun. Ja näitä ollaan eri tavalla yhdistetty. Kerrataan nopeasti. Oikea käännös. Käännöksen alku suoraan käännä, sivulle yhteen, vasemmalla käännä, vahva oikea jala kanta-askel seuraajalla. Käännä, käännä,
askel yhteen. Tästä tehtiin pieni variaatio, mitä hyödynnetään siinä siksakin lähössä, eli se ylikääntyvä, mutta jos jatketaan sitä loppua, suoraan, käännä, sivulle, niin käännetään yli ja tehdään jalat yhteen. Käännä, käännä ja käännä yhteen. Niin me pystytään tämä loppu tekemään muutaman kerran. Tosi kiva pistomainen pyörintä tänne päälle. Hyvä. Sitten siksakkiaskellus. Tehdään sinne oikean käännöksen alku ja sen jälkeen siksakki. Eli suoraan, käännä, sivulle yhteen. Käännä samalla tavalla yli kuin äsken, mutta nyt vielä lähteekin taakse. Taakse, taakse, sitten ohi. Ohi askeleessa vahva vartalon kierto paria kohti. Hyvä. Sitten hidastusaskel. Oikean käännöksen alku jälleen alle. Suoraan, käännä, sivulle yhteen. Tuu alas, kato, että pysyt tukijalan päällä, saat ladattu voimaa ja työnnä vahvasti. Ja jalat liukuu yhteen, mutta paino ei vaihdu ja täältä päästään sitten jatkamaan liikettä. Hyvä. Tehdään vielä uudestaan tuo hidastuksen. Ajoituksen voi sitten päättää viejä, että tekeekö lyhyemmän vai tekeekö sitten vähän pitemmän, vaikka miten se musiikki sitten sattuu istumaan. Eli käännöksen alku ja askel ja sivulle. Ja päästäisiin jatkamaan sitten sieltä. Sitten tämä meidän viimeinen maaginen yhdistelmä. Oikea käännös, siksakki ja hidastus sinne mukavasti ohiaskeleesta. Oikea käännös, nopea, nopea. Käännä, käännä. Askel, askel, astu. Ohi, alas ja sivulle. Hyvä. Ja kaikkia näitä rytmityksiä voit käyttää ja vaihtaa, mitä sitä tykkäät. Eli me ollaan annettu esimerkkirytmitys ja sitten pystyt sitten varioimaan tätä omilla rytmeillä, hitaita, nopeita, pistää vähän eri paikkaa. Ei muuta kuin hyviä treenejä sinne ja tangot oli nyt sitten meidän osalta tässä.